Kaunis kesäinen auringon paiste ilta on jo 8 ja ihan paras hetki saada tosta kalaa. Ahti antoi mulle siitä 2 nopeella onginnalla, niin mukavia raitapaitoja, ihan hyvän kokoisia, joten niistä kyllä tossa yhdelle miehelle kiva pieni iltapala. Mutta ne pitää tietenkin valmistella ensin, ja kun ne menee tuohon savustukseen, niin se riittää, että otetaan, eli perkataan ne vaan, eli sisukset pois. Näin, eli siinä on ihana raitapaita, ja kun se on kolokattu, kuten yleensä teen, nopeasti kun tullaan tuosta vesiltä, toki verestää pitää, jos vähänkin menee kauemmin aikaa tänne tekoaltaalle asti. Mutta käytännössä tapoja on tässäkin varmaan monia, mutta yksi näistä, jonka minä olen oppinut ja olen tätä jo aina käyttänyt, niin on tällainen. Eli otetaan kiinni tuosta kolmella sormella, taivutetaan näin, niin me saadaan toi kala silleen nätisti auki täältä. Eli siellä on hienot kidukset, punaiset kidukset, kertoo, että meillä on tuore, hyvinvoiva, terve ahven. Otetaan tosta, eli kidukset pois, tosta auki. Voidaan se tosta vaikka tolleen noin. Eli etupäästä on kidukset auki. Ja sitten pitää ottaa tosta takapäästä. Joko tosta vaan terävällä veitsellä. Niin nyt meillä on kidukset tässä lerpattaa. Ja seuraavaksi otetaan tosta välistä. Eli näiden siipien välistä tuosta, ja ei muuta kuin varovasti sille, ettei veitä tuonne ihan sisälle asti, niin siitä vaan. Nyt menee just sieltä, mistä ei pitänyt mennä. Pahoittelen. Noin. Mutta joka tapauksessa se on auki. Ja nyt sitten vetään noiden kidusten välistä tuosta noin. Eli pienessä kulmassa sisälle. Ja yritetään saada se kaikki kerralla, eli tosta noin, ja ne lähtee. Siinä on kidukset, siinä on mahalaukku, siinä on sydämet ja siinä on tuolta vielä loppuosa. Eli yhdellä vedolla koko kala auki, ja ainoa se, että mulle ei mennyt ihan ohjekirjan mukaan, se veni tuosta sivusta, mutta olkoon se nyt sitten tällainen videokramppi, vaikka niin sanotusti. Sitten vaan vedessä putsaus, ja siinä on hieno kala. Se on suolausta vaille ja kokkausta vaille valmis. Ja ei muuta kuin taas puhtaaksi ja seuraava kala. Sitten ei muuta kuin tuosta vaan maha auki. Sen voi tehdä monella tavalla. Otetaan se tosta noin. Nyt on maha auki. Ja sitten niin viedään tämä veitsi tosta noiden kidusten läpi, mutta ei siis niin kuin viiletä, vaan pikkusen kulumassaan tonne selkärankaa myöten perille asti, ja veetään tosta noin, niin meiltä lähtee kidukset ja meiltä lähtee sisukset. Eli sieltä pitäisi olla kaikki pois, niin kuin on. Eli siinä meillä on parhaassa tapauksessa kahdella vedolla saadaan kala tehtyä paistokuntoon. Ei muuta kuin vesi astiassa vähän, niin se on siinä. Ja sitten ei muuta kuin seuraava.